No moi. No onko siellä mitään uutta? Vesa lähti just jonnekin. Koko perhe oli mukana. No, mut sittenhän sä ehdit mun kanssa syömään ja vaikka oluelle. Mä taidan vähän aikaa vielä istua täällä. Ties vaikka Vesa tulisi jossain vaiheessa takas. Mä käyn sit tässä välissä syömässä. Soita, jos tulee jotain. Moikka! Joo, moikka. Teidän umpisuoli on pahasti tulehtunut. Te ette ole raskaana. Joskus nämä raskaustestit saattaa näyttää väärin, varsinkin jos on päässyt vanhentumaan. No mutta eikö se näytä negatiivista, jos on raskaana? Positiivinen tarkoittaa, että on raskaana. Mutta eikö se negatiivinen olisi paljon loogisempi? Yleensähän se on kuitenkin aina niin kuin negatiivinen uutinen, kun sitä kuulee. Siis ei. Hän on hän, joka puhuu kaikki asiansa muille kuin sille, jota ne koskee. Mä oon tässä nyt. Selvitetään asiat. Ei, puhumista on yritetty. Me ollaan yritetty. Se johtaa vaan pelkkään riitelyyn. Tarvitaan tekoja. Tanssi. Kanssa. Se on meistäkin kiva rakennus, mutta jos sille ei löydy käyttöä... Käyttöä on. Otetaan aikaryhmä sisään. Oulunkyläläisiltä nuorisobändeiltä puuttuu treenitiloja. Nämä innokkaat nuorisolaiset ja heidän yhtyeensä Belzebubin tulehtunut perse ovat maailman valloituksen kynnyksellä. Älä herran tähden soita. Hei Vesa. Sanna. Istu alas. Mitä sä haluat? Mä haluan vaan muistella menneitä. Aloitetaan vaikka siitä illasta, kun sä raiskasit mut.